Lihat kypsennetään keittämällä. Kypsät lihat paloitellaan pieniksi. Varmistetaan, ettei lunsiruja jää lihan joukkoon. Punnitaan raaka-aineet. Vesi, lihat, lihahyytelömauste seos ja suola. Vesi lasketaan suoraan kattilaan. Pienempiä määriä valmistettaessa vesi voidaan punnita erilliseen kattilaan. Vesi kuumennetaan kiehuvaksi. Kypsät kuutiodut lihat lisätään kiehuvaan veteen. Keitin liemeen lisätään nitriittisuola ja hyytelömauste seos. Keitetään, kunnes värinmuodostusreaktio lähtee liikkeelle, eli kun liha muuttuu punaiseksi. Keittoaika on 10-15 minuuttia. Keitetään miedolla lämmöllä, jolloin vähän poreilee. Annostellaan vuokiin niin, että lihat peittyvät. Jähdytetään niin kauan, että tuote on hyytelöitynyt. Jäähdytyksen jälkeen tuote pakataan vakuumiin tai rasiaan. Lisäarvoa lihahyytelöön saadaan lisäämällä hyytelöseokseen annosteluvaiheessa marjoja, yrttejä, vihanneksia tai juureksia.